No niin. Tervetuloa mukaan raakajakson pariin taas. Otetaan haaveheittelyä tässä ja tässä on viime ajat tullut isomman kuhan perässä oltua, mutta en oo saanut sieltäkään puolen nyt niin kuhia iskemään, että monta päivää on ollut, että yhden kalan on löytänyt isomman ja ei ole saanut sitten lyömään, että se on aika pitkäjänteistä sitten se täsmäjikkaas, että mutta koitetaan nyt haukkee. Kelit on kyllä lämpimät, pintaveet on paikoittain 30 astetta, niin tiukkohan se tämän haaven kanssa tullut olemaan nyt. Ei sitä suokka, jos ei viehettä uita tulla. Ja minä olen nyt joen puolella. Tästä on semmoinen 50 metriä, 100 metriä, mistä minä saan sen 7 kilon haavetta. Tämä on kyllä potentiaalista aluetta isommallekin haavelle. Ja aloitellaan tätä spintupella. Rakellaan ensin tässä vähän spintuppeja. Sitten rapala X-kuuppia. Noppeita saa uitto olla, että tällä pääsinkillä niin minä heitän ja annan tulle vajua ja sitten kolme noppeita kellasta, pikku taako, kolme noppeita. Tässä pintupe on käsiala viehe, että jos siihen löytää jonkun oma uittotyyli, mihin se ottaa, niin kannattaa testailla. Joskus kun kannattaa koittaa suoralla, eli pitää vaan käreen veen pinnan lähellä ja ihan suoralla kellaksella ja noppeita, niin paljon kuin lähtöön vaan, niin se joskus lyöpi siihen. Varsin nyt tämmösen lämpimän veen aikaa, kun se on alkaa olla passiivinen. Se ei helposti ota, että se pitää olla noppeita, niin tuolla vaan antaa tulla sieltä. Erilaisia kannattaa koettaa juttuja, että mihinkä se sitten mahdollisesti se kala nappaa. Mutta suottaa sillä tosiaan haavellakin kuuma olla, että tässähän on vettä, niin tässä on monttujakin, tuossa on 4 metriä vettä, tuossa ihan tuossa montun reunaltahan minä sain sen 7 silloin, että kyllä tässä niitä haakia on. Ottako jokihaki, saattaa olla vielä tuo isompi jokihaki, semmonen kiertävä kala, että se ei niin paikalla oo, että paikka ja aika sitten pitää osua kohdalle ja sitten sen pitäisi vielä syödäkin, että siinä on monta tekijää. Ja isommalla haavella, niin kuin tulee kuhalakki, niin ne on pienet ne tärppivälit. Ne on tosi pienet. Että jos mietitään isompia kuhiakin, niin tärppiväli saattaa olla 8-10 tuntia. Ja se on aina, siinä pitää osua palikat kohdalle sitten. Katsotaan. Saataisiko tältä osumaan? Kartat kohdalle. Navigaattorit kohdalle. Antaisi nyt edes jonkun. Mutta se nyt on aina huonompi merkki, jos pikkulirppua rupeaa tulemaan sitä alueelta, että se ei yllensä se iso haki siinä on, missä se pieni on. Se pieni luikkii kyllä karkku yllensä. Minä muistan silloin, kun minä sen 7 kalan sain, niin
Ja sinne vähän matkan päässä, niin ennen kuin minä tulin siihen paikalle, missä minä saan sen isomman kalan, niin minä pitkättä pienempi, se tärppi se pikkuhaaki koko ajan. Ja monta kertaa. Sitten se loppui kuin sein. Se isompi kala tuli paikalle varmaan, niin se lopetti se pikkukala, se lähti luikki karkkuun varmaan. Minä siirryin siitä semmoisen 50 metriä eteenpäin ja nakkasi. Kannon vajalta pohjia, pintupäin ja ensimmäisen kelloksen tein, niin silloin jysähti kiinni. Todennäköisesti se pikkukala siitä niin lähti lipeitti, kun se isompi kaveri tuli paikalle. Tää varmaan sitten messujen jälkeen niin käyvät taas vähän eri järviä kiertämässä ja mahdollisesti koskella ja kaikkea mahdollista. Ja mulla on yksi hyvä järvi tiossa tuossa missä sitten olisi mahdollisesti isompia kuhiekin paljon. Ei kyllä haave. Sehän se tietenkin niin olisi, että tässäkin, että se on se ilta varmaan on se paras aika, että kyllä se näin saattaa keskipäivänä niin olla tuskasta. Ilta syönti. Aurinko rupeaa laskemaan, niin silloin saattaisi olla niinku parhaat hetket. Monesti aina sitten se ilta minun kohdalla, niin vaikka kun lapset pikkulapsia on sitten nukkumaan, niin niitä nukkumaan, niin sen jälkeen pitäisi lähteä, kun laittaa lapset nukkumaan. Missä sinä olet, hauki? Miksi sinä et syö? En kun tietäisi mitä tuolla veellä. Sitäkään ei tiedä. Minkälaisia petoja tuossa saattaa nenää sen jyllöttää. Mutta kun ne ei ota. Tällä hetkellä. No silloin alakukemusta sehän tuli heti sen vitosen kalaa. Ensimmäistä kertaa, niin se heti tuli. Mutta silloin ollut kiveellä, ei se ollut tuskasta, kun se on kylvetty. Sen jälkeen minä nyt oikeastaan haakkee paljon, että kyllä se on tuossa jikipuolella mennyt. Ikipuolella sitten mennyt, mutta syksy, tuossa kun tullut syksy. Syksy ja kevät, se on oikeastaan sitten parasta aikkoa. Minusta parasta niin kuin aikkoa sille haavelle, että pikkusen kun se on se pesi viileempätä. Silloinhan minä olen syksyllä oikein. No ei, no on. Saahan minä kesällä silloin se merikarin vielä sen 8,5 kiloa, että kessehän se oli, vaan alkoi se loppu kessä. Oli se ehkä heinä, ei se ihan keskikessä ollut kuitenkaan. Mutta näin lämmin silloin ei kyllä ollut.
Ja 028 8-sääkkeinen kuitusiima mulla on tässä haaki. Ja mulla on tämä vapaa, niin tämä on Mikados Pintapoja Pro Paikki. 240 pitkä. Black Crystalin kela. 3-tonninen tuo Black Crystalin Mikadon kela. Keltakulta disko on tässä spintupeen disko mulla nyt, että se on ollut tota, siinä oli joku kalatusa näköjään kaiukkossa. Tuo nyt oli varmaan joku pikku. Pikku kala. Ja mitäs minä olin sanomassa? En muista. Niin, tämä kentäkulta disko, niin tällä minä olen saanut sen 5 kiloisenhan saan kemmelle ja sitten 7 kiloisen olen saanut tästä joesta. Tämä on ihan hyvä väri on. Ja musta hoppea on ollut sitten se toinen kovempi väri. Jotkut on nyt tosi paljonkin tällä isoja haakia tällä just tällä kentäkultaisella, että en tiedä mikä siinä tuossa on. Se saattaa olla, kun se tuolla välähtää. Aarinko, varsinkin aarinkokelille, niin kun se kimaltaa, se on se välähys se niin kun sille kalalle, niin haavelle ja tuolle, kun se välähtää se kylyki, niin se on se pahi. Silloin se männö se maltti sillä kalalla, että semmonen välähys kääpi. Samoin musta hoppe se, kun se välähtää, kun se ohi männö, niin se saattaa olla se ratkaiseva tekijä sitten. Kaiussa näkyy tyhjä ruutu. Aina olisi tietenkin parempi, jos olisi pikkukalloa paljon siinä. Pikkukalloa ruuvun täyventä, niin siellä se kyllä yleensä haakikki, mutta ei sitä ole ollut ennenkään, kun se on jysähtänyt tässä niitä pikkukaloja, että ei sillä välttämättä tarvitse niitä olla, että mistä penulta kaikkeen, joka kohtuu tuossa tietää, missä sitä kaloa pikkukalloa voi olla sitten. En ole tästä niin tarkkaan nyt luorannut. Mutta semmoiselle paikalle kannattaa monesti mennä heittämään järvelläkin, että missä on hirveästi pikkukaloja. Kun siellä oikein laattoja on, niin kaikuluottamisen näkyy, niin siellä niitä on niitä petoja seassa. Siellä se peto jossain lymyllä. Tuo ja vaihdetaan tuo Rapala X-kuuppi. Tämä on tämä lusikka. Vähän Minnospunin tyylinen. Tuplasti isompi vuo. Siinä on veikke se uinti semmonen. Vähän sillä miskä tuota nyt kuuhtus. Tällähän se tuli se yksi haaki siinä raakajaksossa sillä mitä muutama minuutin heti. Tämähän on suurhakin viehe pitäisi olla. Iso se kyllä on. Että. Tässä mulla on sitten on se vanhemman malli spintupäivapaa. Spintupäivapaa 240. Tämä on se vanha malli, jota äsken on uusi. Uudemman malli. Ja sitten voi pilata suoraan. Niillä voi nyt pikku pyssätyksen vaikka tehdä, mutta uskon, että kun suoraan vaan kello on nyt, niin toimii parrat. Se on toimijaksi.
pitkälle se ainakin lentää, kun se on niin paino. 65 grammaa, kun se oli nyt tämä. X kumpin paino. Mutta sitä pystyy tällä hyvin heittämään tällä vanhalla spinnin vapaalla, että tämä on vähän jämäkämpi tämä vanhempi vapaa. Tällä pystyy ihan hyvin heittämään isompiakin miehiä. Oh, missä se hauki on? Where are you, Pike? Meillä on ruokkoa tarjolla. Eikö se rupea jo nälkä tulemaan tämmöisellä heittelyllä? Pikkusen vähän välipallolla, niin jaksaa taas myöryttää. Tässä pohjan tuntumassa. Tuossa kun mennään eteenpäin, niin tuossa on 7 metrin monttu. Miettikää 7 metriä. Aika monen kuilu. Kuilu tässä joessa. Tuo on pennäs pohjia, johon niitä tarttuu. Tässä joessa on melko paljon tukkia ja kaikkea. Kaikki tuolla pohjasta saattaa välillä aina juntata kiinni johonkin. Silloin aina sääkää, että nytkö se on kiinni seisoo. Nytkö se on kiinni. Taittaa olla 10 kiloa haakin iso, mikä tässä joesta on heittänyt meillä suotu. Että kyllä tässä on todella isoja kaloja. Jokihaki poikkei siitä vähän. Järvihaavesta, että sitten kun se ei ota, niin se ei ota. No ei se ota järvihakikkaasti, jos se ota, mutta jokihaki on iso joten, niin vielä rantumpi. Rantumpi tässä joessa. Ja monesti jos joessa ei syö, niin järvessä ottaa. Mutta nyt helteihin puolesta, niin kyllä on tiukkoa kummassakin. Ja joessakin on no veen lämpötilat korkeat. Vaikka tässä on yleensä 2-3 astetta viili, mutta se on todella vielä lämmintä on tämä jokivesikki. Tuossa kohdassa, kun se on se joku tökki, kun tuntuu jurnuttava. Kyllä on tiukassa. Ja nyt tarvitaan kalajumalien apua. Antakaa nyt hyvät herrat. Kalajumalat, minä pyydän. Minä pyydän teitä. Minä rukoilen kalajumalat teitä kaikenna. Kaikki. Minä annan teille palkinnoksi vaikka mitä. Jos annatte nyt tähän jaksoon, raakajaksoon, niin yhden haavan. Yhden. Minä en tarvittu sen yhden. Ja mielellään vähän isomman. Tämmönen 4+, 4 kilon pieleen riittäisi. Mutta isompikin kääpi. Mutta sen pienempiä ei tarvii antaa. Otetaan tästä tuommoinen 50-100 metriä tuohon. 50 metriä suunnilleen tuohon. Etteenpä minä siirryn tuohon syvänteen kuin pieleen. Tuon montun vierre. Siinä on 7 metriä tuossa keskellä.
6-5, se koko ajan laskoo tuohon, siinä on sitten järkyttävä monta. Kerran on nähnyt, kun minä ohi ajanut, niin se jo montun pielä oli järkyttävän kokoinen kaari, niin perrutin takaisin, niin se oli hävi. Se hävisi, minä varmaan 15 minuuttia kotiin ehti, että se on liikkuva kala, se hävii jääkkiä. Liikku se kala, niin ei sitä mitenkään sitten löydy. Pitäisi olla tuo, se on pakko hommata jossain vaiheessa tuo viistokaiku. Sillä näkyy 30 metriä tai enemmän, niin kummallekin puolen veneettä sivulle sitten, niin sen saa kaivettua aika äkkiä ylös. Sen saa kaivettua sitten äkkiä tuota jos. Että se oli todennäköisesti, se oli haaki siinä kuule. Montu. Siinä oli pikkukallo. Se taisi olla just, että se oli syksyä. Syksyä, niin se oli, kato, pikkukallo oli hirveästi tuossa parvoja tullut, niin se on niitä pikkukaloja siinä varmaan syömässä. Mutta se ei ollut siinä, minä en löytänyt sitä ennen, että se siinä varmaan liikui johonkin suuntaan. Sittenpä se olikin pelipelattu. Otetaan tuosta pintupeilla voijan kokkele huviksen nyt, niin nuo heitte tuo lumppekka tuosta. Sieltä se tullaan läpi niistä lumppeista. Se pujottaminen on kuullut kaverin läpi tuli. Sieltä se saattaa jostain tuota lumppaa ja säästää sitten ystäväkin löytyy. Ystävätä ei sitten mistä. Ei ollut sielläkään ystäviä. No. Pistetään tuossa siitä Rapala. Rapalan kaveri. Toimintaa. Etsimään ystäviä. Nyt tuo se tuosta syvänteen läpi. Tuo on sitten, tuolta jos junttuu sitten kalaa, niin se on iso. Mä luulen, että siellä ei mitkä pikkulirput tuolla ole asusta.
ei kuule mitkään pikkukaverit tuolla asuu. Sitten kun minä tuossa lähden tästä, niin minä lähden käymään kahvitaavolla, niin kahvitaavolla käyn tuossa kotona sitten, niin lähti sälyymään sitten tuon Rapalan tuo hybridi perää. Vejettään sitä tuossa kotiin asti, niin katsotaan, että tuota mitä se siihen sanoo. Jos että sitä molski kuuluu, mutta että jotkut pikkulin mikä ei tarttuko pohjaan tuohon, no tarttuhan se. Siinä on taas joku tukki tuolla. Onpa tiukassa. Nyt irtos. Tuossa on joku... Tuossa on selvästikin joku... Näyttää kupliva, sillä on joku tukinpätkä tuolta, mikä niin. Minä jo sääkähtä, nytkö se löi kiinni. Aina kun tarttuu johon, niin tuossa tukki, niin tuota, sääkkättä, syke noussut. Ahtere rupeaa virtaamaan verissä. Kyllä mulla on ainakin, kun se iso kala tullaan, ei hyvää päivää, mitkä sytyt. Siinä ei mitään tarvi, kun energiajuomua niihin pärinään. Eikä mitään muutakaan päätetä. Kyllä tullaan luonnostaan semmoset tärinät, että huhhuu. Joku näyttää kanootilla missä on kalajumalat se minun kala? Where is the fish? Eihän se tiiä, se suottaa sitten kun salama kirkkaata taivaalta. Niin jostain vain ruumilta. Tullaan sillä poikittaa, se meni tuon perukkeen ympärille. Joskus aina mennään tuon koukku, niin tippuu semmoisen asennossa, että se mennään tuon perukkeen kanssa soloon. Lumpessa kävi kiinni. Tarttuko sinne jotain? Kakaan. Kakkapökäleet. Ei näe eikä kuulu. Pitää tässä ottaa näitä
raakapätkiä järven ja joen puolelta haaveosalta ja pitää tehdä niin raakapätkiä kuin sitten ihan semmoista pätkittyäkin materiaalia, mutta tietenkin raakanakin porukka tykkää, että se on parempi, niin sillä voi enemmän tehdä raakkokin ja näin nikkästi. Syksyä kohti sitten enemmän, kun se paremmin rupeaa syömään ja noin, niin pikkusen tuo keli viilenny. Onhan siinä syksyllä sitten taas kaappiaspäivät Eomerille reissua ja siellä on tuossa haavenkalastusta ja kaikkea muutakin. Kyllähän tässä vielä kerkii. Kautta on hyvin jäljellä, että eiköhän sitä varmaan vielä, en tiedä, että kuinka äkkiä tuo sitten talven tekee, mutta kyllähän viime vuonna aika pitkälle pystyy. Pystyy kalastamaan. Nyt vaihdetaan kyllä tuo toinen rapala ja minä lähden käymään kahvilla tekemään sotasuunnitelmia. Minä lähden tekemään sotasuunnitelmia nyt. Hakkeen vettä vähän lisseen kanssa mukaan. Missä se hyppäsi? Jos sattui semmonen nokaisi, kun se hyppäsi. Pistetään tämä X-Rap-peto nyt perillä huiskentelemaan. Viikseen tuossa niin vettä aina. Minä aina monesti niin katson, kun minä tämmöisiä siirtymiä tien, niin minä aina sitten vetelen jotta tämmöistä X-rappia tai jotta silloin tällöin vejän perässä, että minä kääsä pidän sitten tuota virveliä siinä, niin siinä tuntuu mukavasti sen jutkatuksen, jos se siltä iskee kiinni. Minä käyn kotona ja samalla minä laitan tämän videon linjalle teille ihmiset, että te voitte katsoa ja jännittää, tuleeko kalasti, että se videon lopussa huomaavat, että ei tullut kuin rupia persiin se, niin se pääsi siitä sitten. Mutta tämmöistä tämä kalastus joskus on. Ei tieltä aina kuule niskalimassa sitä kalloa vedetä. Joskus tietää pikkusen töitä. Joskus tietää kuule pikkusen niitä töitä, mutta töissähän tässä ollaan nyt. Käyväs sinne tekemisen vähän huolto. Kahvit ja vesivarastot täällä tämmöseen, ei kun takaisin. Takaisin sitten. Ihmettelemättä. Pitää tuossa vähän muuttua paikkoa sitten. Vähän eri alueella käyvät tuossa koettamassa vielä. Ja jos tässä tuossa löytämään semmoisen spotin, missä jotta tapahtuu. Mutta minä olen tänäkin päivänä kun aika paljon koulun tämän tätä aluetta en ole, mutta aika paljon on kolunut tätä, että minä olen tästäkin paljon saanut haakia tältä alueelta. Paljon on tullut sitä haakkeja tästäkin alueelta suotua.
saa näistä syvänteihimpiä sitä hyvällä tuurilla kuin vettäkin, niin jos sitä välivestä lyö. Yleensä sillä välivessä saalista se haaki. Haaki niin. Tiiä vaikka runttos kiinni. Neljä metriä on tuossa kanssa tuolla vähän tuonempana. Tässä on niitä syvyysalusten paikka. Muuttuu koko ajan tässä. Siksi tässä se isompi haki pyörikki. Pyörikki, että tässä on sellaisia hyviä alueita. Nyt on 2,2 metriä, tuossa äsken on tuossa 3,6 ja mitä siinä on, 4 metriä on tuolla ja sitten missä äsken oltiin heittämässä, niin siinä on 7 metriä. Nyt alkaa tippumaan tässä. 4,7, 4,5, nyt on 5 metriä, 5,2, 5,3, 5,5, 5,6, 5,7. Ja noin äkkiä muuttuu tässä nämä alueet. Tästä on saanut se 7 kilo haave nimenomaan tästä kohdasta. 5,2. Tuonne päin kun mennään tuosi. Tuonne missä tuo vapaa on, niin tuonne suunta, niin 5,8, 5,7. Ja tässäkin on tämmöstä monttua. Nyt taas tipahtaa 4,8 metrin tipahti tuossa jo. 4,9, 5 metriä. Tuossakin on vähän tuosta pientä kolloa tuossa. Koko ajan muuttuu. Nyt on 3,5. Ja siinä on niinku tuo iso monttualue, että siinä on sitä syvempää kohtaa. Ja nyt on 2,2. Ihan älytön on tuo heitto tuossa, miten äkkiä se tuosta lähtee syvenemmin. Mutta syksyllä tuo alue, niin se tuosta tullut iso haaki syksyllä vielä. Jos sitä jaksaa joka päivä koluta, niin varmasti tullut. Pitäisikö se ottaa missionis, niin joka päivä ei olla tuossa veneellä 8 tuntia ja nakata tuota samaa monta. Jossain vaiheessa se on pakko lyödä kiinni. Jos siinä haaki, isompi haaki aina pyörii välillä. Ei se siinä koko ajan oo. Minä olen joskus luodannut tuon ristirasti. Ei se siinä koko ajan oo, mutta niin kuin silloin aikaisemmin sanoin tässä videon alussa, niin se on liikkuvampi tuo jokihaaki, että se saattaa aika ajoin tulla siihen. Ja luulen, että tässä joessa ei niinkään ole sillä haavella semmosia omia reviirejä, vaan se liikkuu paikasta paikkaan ja syöpi siellä tiellä. Mutta nostamaan tullua veneen vasta. Eikä te tuolta puolella menee siinä hirveästi kiviä. Kato, ajoo kiviin. Kiviä on siellä! Pidätkö sä täällä selkäpuolella? Joo!
ei se tainnut moottori hajota kuitenkaan. Tuosta mistä tuo ajoi, niin se on tuossa ihan susimatalta. En minä olisi kerennyt huuttoa estolle, kun se tuli semmoista vahtia. Mutta kyllä se kiville karrotti vähän. Meikä lähtee nyt niin kahvitaavolle ja minä laitan videon linjalle, niin ei muuta kuin jatketaan harjoituksia ja koetetaan tällä laittaa tässä taas pätkä, raakapätkä. Ahventakin olisi tarkoitus koettaa tässä ehtiä sitäkin. Niin. Mutta haavesta on tulossa haakikalastuksessa enemmän haakipätkä ja voi laittaa toiveitakin, että mitä nyt haluaa sitten raakajaksossa mahdollisesti nähdä. Mutta ei mitään, lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin. VK Store.fi